Getto Masa julkaisi just uuden albumin ja esiintyi koko kansalle Leijonien kultajuhlissa, eli ehdottomasti kiinnostaa just nyt. Moro! Mä oon Katri ja mä oon Yle X:n musatoimittaja. Mä teen tänne Yle X Music-kanavalle videoita musasta ja siihen liittyvistä ajankohtaisista ilmiöistä ja artisteista. Laita tilaukseen! Ja nyt ois aiheena Getto Masa. Kannattaa muuten katsoa video loppuun asti, koska sieltä löytyy pientä yllätystä. Jyväskylästä tulevaa Getto Masaa pidetään suomi-rapissa uskottavana tekijänä ja kovana räppärinä. Ja sen lisäksi myös suoraan puhuvana kaverina. Nyt Getto Masan uusin levy Diplomaatti on ollut menestys. Albumin kaikki biisit nousi heti ilmestymisen jälkeen koville sijoituksille Suomen Spotifyn Top 50-listalla. Ja Silmät-biisi nousi myös ykköseksi. Diplomaatti on myös albumilistan ykkönen. Samalla Getto Masa nyt tässä tosiaan sai näkyvyyttä Leijonien kultajuhlissa, koska ensin siellä näkyy yhden pelaajan, Juhani Tyrväisen käsissä Getto Masa is Chosen One -paita. Ja sitten Getto Masa myös esiintyi siellä ja herätti tietysti sellaisten ihmisten mielenkiinnon, jolle artisti ei vielä ole ollut tuttu. Getto Masa itse kertoi tosta, että joukkoja oli silleen pari tuntia mestaruuden jälkeen pyytänyt, että hei Getto Masa, tuutko sä esiintyä tänne juhlaan, koska se on fiilistellyt Getto Masaa ja erityisesti lössibiisiä pukukopissa. Getto Masa nyt sanoi tämän jälkeen myös, että nyt ainakin ihmiset on kuullut hänen nimensä, mutta kyllä erityisesti räppipiireissä Getto Masa on ollut tunnettu jo pitkään. Getto Masa eli Aleksi Lehikoinen on jyväskyläläinen räppäri, joka on kuitenkin syntynyt Kanadassa, Montrealissa vuonna 1993. Getto Masa on ollut kiinnostunut räpistä jo tosi nuoresta asti ja tutustui genreen serkun suosituksista ennen kouluikää. MTVtä tuli kuulemma katsottua paljon. Siellä kiinnosti esimerkiksi Jay-Z ja Eminem. Ja vaikka Getto Masa ei silloin nuorena ehkä ymmärtänytkään kaikkea, mitä niissä biiseissä sanottiin, niin se vaan iski. Vitosluokalla Getto Masa sai Tupacin kokoelmalevyn ja hurahti Tupacin musaa. Hurahti silleen niin täysillä, että halusi selvittää artistista kaiken. Getto Masa tunnetaankin itse isona musafiilistelijänä ja voisi jopa sanoa rap-nörttinä. Ja Getto Masa onkin itse sanonut, että hän on ensisijaisesti rap-fani ja vasta sen jälkeen räppäri. Kolmannella luokalla Getto Masa kuulemma kirjoitti omat ekat räpit. 17-vuotiaana Getto Masa aloitti tosissaan musiikin tekemisen. Siitä sit vuosi ja Getto Masa voitti freestyle-rapin Suomen mestaruuden vuonna 2012. Räppärin eka omakustanne Vaatekaappi EP julkaistiin myös samana vuonna. 2014 tuli ulos Getto Masan debyyttialbumi Vellamo. Siitä Getto Masa onkin sanonut, että hänen isoin idolinsa, eli Nas, teki Illmatic-levyn 20-vuotiaana ja Getto Masa halusi tehdä oman Illmaticinsä. Rap-piirit antoi levylle hyvän vastaanoton. 2014 Getto Masa teki myös levytyssopimuksen PME Recordsin kanssa. Se ei ideana ihan heti puhutellut Getto Masaa, mut Villegalle lupasi, että Getto Masa saisi täyden vapauden tehdä hommia niin kuin ennenkin. PMEn kautta julkaistiin sit Chosen One-albumi vuonna 2016. Levy sai kriitikoilta todella kovia arvioita. Ja sit se ei tuonut Getto Masalle Emma-ehdokkuutta. JVG heti kommentoi, että miten on mahdollista, että Getto Masa ei saanut tosta Chosen Oneista ehdokkuutta, koska se on kuitenkin klassikko levy. Getto Masa otti itekin tähän kantaa ja kirjoitti Facebookissa, että Miss Chosenin Emma, jos joku julkaisi tänä vuonna kovemman räppilevyn, niin multa meni ainakin ohi. Mut kai ne Spotify-luvut on sit se ultimaattinen mittari. 2017 Getto Masa julkaisi 17 EP:n ja oli sen jälkeen Emma-ehdokkaana, mut vuoden hiphopin ja R&B:n vei JVG. Rapparikin saisi myös kriitikoiden valinnassa, mut sen vei Litku Klementti. Tänä vuonna Getto Masa oli taas Emma-ehdokkaana, mut vuoden hiphopin ja R&B-kategorian vei 6 Emmaa saanut pyhimys. Nyt julkaistu Diplomaatti-albumi on menestynyt heti striimiluvuissa ja siltä löytyvä Silmät on myös ollut Getto Masan uran eka Spotify 1. Siistiä siinä, että Getto Masa menestyy, on se, että Getto Masan tuotanto kuitenkin poikkeaa aika paljon tällaisesta pinnalla olevasta niin sanotusta nykyräpistä, koska Getto Masa kuitenkin myös ammentaa sieltä vahvasti oldschoolimmasta räpistä. Nyt kun mä käsittelen tällä kertaa kotimaista artistia, niin mä kelasin, että olisi ihan mahtavaa, jos hän olisi täällä myös itse. Joten nyt Getto Masa, tervetuloa paikan päälle. Kiitos, kiitos. Hei, miten menee? Menee aika hyvin. Lyhyesti ja ytimekkäästi näin. Aika lailla joo. Nyt kun sulla tulee silleen enemmän näkyvyyttä ja hommat kasvaa ja menee koko ajan isommaksi, niin oot sä silti edelleen ensisijaisesti räppifani ja fiilistelijä? Joo, en mä usko, että se tulee ikinä lähtemään pois meitsistä, että kyllä mä oon. Mikä sun mielestä on tällä hetkellä joku semmonen siistein ja just paras nyt juttu? Joo. Skepta uusi albumi. Kova. Kyllä. Skepta uusi albumi on tällä hetkellä mun mielestä, joo. Mikä sulla on nyt fiilis Diplomaatti-albumin myötä, kun on lähtenyt niin hyvin? Oikein hyvä fiilis ja musta tuntuu, että se levy on nyt saanut sen näkyvyyden, mitä se ansaitsee saada ja tuntuu, että hommat meni nappiin. Luuletko, että Emma olisi nyt sit tulos? En tiedä. Jää nähtäväksi. Pitäisikö olla? Ei mulle niin väliä ees oikeesti enää. Ai enää ei ole niin väliä? Ihan miksei? En mä tiedä. En mä tiedä, olisiko sillä niin kauheasti ollut edes väliin ikinä.
jos tulee, niin tulee. Jos ei tule, niin ihan sama mulle. Hei, kiitos, että sä tsekkasit tämän videon. Kommentoit tohon alas, että mitä sä oot musta mieltä. Hei, Ketto Masalta muuten YleX Livet tulossa tänne myös kanavalle. Kannattaa. Kyllä. Siis nekin käydä tsekkaamassa.